Moro! Niko tässä. Tein tämmösen 25 kuukauden videon. Taustalla pyörii PlanetSide ja siinä me on tehnyt ihan tätä varten spessua nauhoitusta, että mä oon jättänyt ton hudin piirtämättä, niin se näyttää aika nätiltä tuo peli. Ja kyllä kertoo, että minkä takia sitä ei jaksanut pelatakin. Ensinnäkin mä haluan sanoa kaikille videon katsojille, että painukaa tuun. Näkemiin. Goodbye. Hyvästi. Ei, mutta tosiaan, että meidän kanavan luonne ei ole vieläkään muuttunut, että jos ei teitä kiinnosta, niin meitä se ei kiinnosta, että teitä ei kiinnosta. Eli me ei olla palvelukanava, ei mainosteta suppaamaan eikä kannusteta siihen. Tykkäätte, jos tykkäätte. Ja sillä sipuli. Toiveita otetaan hyvin rajatusti vastaan. Ja se on ainoa syy, minkä takia minä jaksan tehdä näitä videoita, koska mä yksin teen nämä kaikki videot ja sehän vie aika paljon aikaa edelleenkin. Niin minä en vain jaksa niinku tehdä semmoista palvelukanavaa tästä, että minä läppisin teitä kaikkia katsoja, että muistakaa tykätä ja muistakaa tilata. Ei jaksa. Jos ette tykkää, niin näkemiin ei. Siis tää on ihan vapaamaa ja silleen tälläkin saralla tää YouTube. Mutta siis tietenkin kiitos kaikille, jotka olette tilannut ja tykkäilette videosta. Se on aina positiivista nähdä, että niinku annetaan positiivista palautetta. Että kyllähän se nyt mieltä lämmittää, mutta se nyt ei minun tilillä vieläkään näy. Tästä me itse asiassa on keskustellut. Me pistän linkin tuohon meidän ykkösvuosivideoon, missä on aika paljon asioita, joita me rupeat toistamaan. Kahtokaa se, jos ette ole tilannut, eli uudet ihmiset varsinkin. Kahtokaa se ykkösvuoden video. Jatkossa. Tää ei ole vuoteen millään lailla kehittynyt tää kanava, eli vuosi sitten katsojamäärät oli tarkalleen samat kuin nyt, kuukausikeskiarvolleen. Se on vähän semmonen niinku bummer, vähän niinku harmittaa, mutta minä itse asiassa disabloin siihen aikoihin mainokset täältä meidän kanavalta. Ja tietysti YouTube on niinku ihan yhtiö, joka haluaisi tuottaa tulosta, niin minusta tuntuu, että se vähän näkyy siinä, että ei ne halua sitten mainostaa kanavaa. Ja se on täysin ymmärrettävissä, että minä varmaan joudun laittamaan nuo mainokset päälle tuota, että saataisiin näkyvyyttä. Koska jos ei niinku vuoteen tapahdu minkäännäköistä muutosta katsojen määrissä, niin onhan se vähän semmoinen, että jaa. Se ei niinku motivoi kauheasti. Mutta kyllä minä varmaan jaksan näitä tehdä. Nyt yksin teen nämä kaikki videot ja se vie aika paljon aikaa. Minä edelleenkin kehotan ihmisiä, jotka mussuttaa aina, kun me uppaan puolen tunnin HD-videon. Hyvälaatuisen semmonen, koska onhan niinku HD-videoitakin voi tehdä paskasti. Että paljon esimerkkejä siitä näkee. Niin korostan tosiaan, että tehkää niitä videoita ja kahtokaa minkälainen työ siinä on, niin tiedätte sitten, että mitä vaaditte. Minä edelleen korostan sitä, että minä puhun nyt niinku videon ja äänen laadusta, en sisällöstä. Sisältöhän on edelleen paskaa ja siitä me ollaan erittäin ylpeitä, että meidän sisältö on paskaa. ei me lähdetä perustelemaan sitä, että ei me tosissakaan lähdetä mitä teatteria vetämään siellä pelissä, että haluttaisiin mainostaa katsoja. Me vetään se niinku let's playina nämä pelit ja sillä sipuli. Ja toivotaan, että tykkäätte niistä. Vielä lisänä tietenkin meillä on uutena juttuna tämä meidän striimi. Tai itse asiassa minun striimi, minä sitä teen, missä mä oon ruvennut pelaamaan joitakin pelejä. Ja me vasta niinku aloittelen sitä, että se nyt ei kovin ihmeellistä oo. Mutta mä oon miettinyt myös sellaisia, että koska mun netti nyt ei oo ihmeellinen, että mä striimaisin meidän pelistä puhetta. Eli vain puhetta sinne striimiin ja sitä kautta ihmiset vois niinku ikään kuin olla messissä siellä ja sillä voisi olla ihan hauskatkin seuraukset, että saatais paljon porukkaa johonkin peliin vaikka mukaan. Ilmaispeliin tai johonkin muuhun. Kahtoo nyt, mutta se on ihan vaan tänne ajatusluonne vielä tällä kertaa. Että pistäkää vaikka kommenttia tuohon kommentteihin. Kommenttia kommentteihin, jos kuulostaisi hyvältä. Mutta joo, eipä siinä sen kummempaa. Siis jaksan vielä jatkaa, mutta nauttikaa näistä videoista tosissaan. En tiedä, miten pitkään mä jaksan näitä tehdä, että milloin elämäntilanne muuttuu tai muuta, että ei ole sitä mahdollisuutta tehdä tai aikaa tehdä. Että eipähän siinä. Kiitoksia vielä kerran ja lähdellään peleissä. No niin, ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!